Tiina Latikka. Olen työnohjaaja, coach, fasilitaattori ja mulla on oma yritys, jonka nimi on Bridge Between People. Ja teen ammatikseni ja työkseni coachauksia sekä johdolle, esimiehille että myös tiimille. Mä haluaisin lisää vaikuttavuutta ja uusia työkaluja. On oltava koko ajan tietoinen siitä, että missä mennään, mitä maailmalla tapahtuu, mitä Suomessa tapahtuu ja myöskin haastaa itsensä coachina. Työssä mä ihan heti jo ensimmäisen jakson jälkeen aloitin näistä hengittämisharjoituksista ja rentoutumisesta ja myöskin niin kuin tietoisuudesta. Ehkä niin kuin juuri se, että pysäytän ihmisiä vielä tietoisemmin kuin tähän asti. Ja se on mulle tärkeää, että kaiken sen, mitä mä teen asiakkaille, niin mä oon myös itse käynyt sen läpi. No ihan yhtä asiaa ei oikein voi nostaa esille, koska tämä on niin iso kokonaisuus. Mutta ehkä jos miettii nyt tästä viikonlopusta, niin tämä toimintatapa, että mikä on meidän näiden toimintatapojen takana, mitkä on niin kuin ne reaktiot, mitkä laukaisee meissä määrättyjä asioita, mitkä ne on ne ärsykkeet, mitkä johtaa meidän ajatteluun ja toimintaan ja mitä pitäisi tapahtua, jotta me voidaan muuttaa sitä toimintaa. Niin se on ehkä tämän viikonlopun semmoinen iso anti. Ja myös se, että se perustuu mielihyvään eikä siihen pakkoon, että se pakottaminen ajaa meidät kuitenkin seinään sitten lopulta, että se ei ole se tie.